Täällä me ollaan Kilpisjärvellä ja tuolla on upea saanatunturi taustalla. Siinä näkyy myös meidän valkoinen pakettiauto ja muutamat muutkin, mitkä ilmeisesti aikoo majoittua tässä kohdi. Täällä ei oikeesti ole näin paljon lunta, mitä toi näyttää. Ihan sillai semilumetonta, lapsi kalastaa siellä. Vielä ei ole tullut sitä suurta haukea, ei kun lohta, mitä hän yrittää sieltä, mutta toivotaan, että ei nyt mitään jättikalaa tuu. Koirat nauttii sieltä etelän 20 lämmöistä tänne vähän viileämpään. Voi olla vähän shokkien syönä tuossa autossa, mutta katsotaan. Täältä pääsee aina kotiin sitten, jos ei kiinnostelekaan. Tuolla taustalla näkyy noita lumisia vuoria, tai tuntureita, mitä noi on. Ei missään nimessä ole yhtä hienoja tällä videolla, mitä omin silmin nähtynä. Sitä on aivan käsittämättömän upeeta. En ole koskaan ollut Lapissa. Ensimmäinen kerta. On tää siistiä. Nähdään taas. Jos musta ei kuulu mitään huomenna, me ollaan jäädytty tonne autoon kuoliaiksi.